pääsette niin paljon helpommalla kuin sähkö. Et nyt kannattaa. Sähkösormi kun pyörii sen verran kovaa, niin sit sillä voi vaikka vähän silleen niinku jurruttaa siinä, niin kyllä sit jotain lähtee pölyä ainakin. Terä vähän kuuma. Sen enempää niinku isompaa joustoa. Se menetti niin sitten muotonsa. Se on tommonen niinku vanha uuhi, joka sitten vaan niinku edelleen lankuttaa eteenpäin, mutta ei se mitään. Se kyllä on ihan ymmärrettävä. Kaikki muutkin on samannäköisiä, kun on hirveä lihahimo. Mutta onneksi me tiedetään, mikä siihen auttaa. Älä sure! No. Kerrotaan, mikä se on. No. Nimittäin makkara! No niin, nyt makkara. Korjaa, kun lihaa saa loukkoon vähänkin vaan.
se tyydyttää himonsa orja. Näin kuule kun leuvat meiltä saat oivat makkaran laittelijalle. Pyydystä karjukka joakkan kun se alistaa hummareen alle. Myös muni näin tarttuu huolella vatka, jotta ois makkara jäykkä. Kursota taiten makkara soosi, kunnes on suoli täynnä. Makkara parhain jämäkkä on, paksu kuin koiran häntä. Haarevan lainen punatta päästä mieluummin pitkä kuin läntä. Syntinen herkku hyväilee vatsaa ja hekuman kieliä soittaa. Ei taivainen manna tai autuas anni riemuja lihan voi voittaa. Noudattaa näitä makkaranlaitto-ohjeita tarkasti. Onko siellä, jos mä otan sen vähän alemmas?
Kiitoksia, kiitoksia. Se oli sahtilaulu. Muistakaa juoda tarpeeksi. Sahtituvasta siirrytään englantilaiseen herraskartanoon, Cambridgein kaupunkiin, Grimstockin kartanoon. Kiitos, kiitos. Turha varmaan tässä mainita. Italian ruttinaisten komeihin ja painotaan. Huomenna mennään Lappeenrantaan, mitä sinne tekee? Poikia pesemään. Mitä sinne tekemään? Kissan poikia pesemään. Kis, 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 kippura häntä. Huomenna mennään Lappeenrantaan. Mitä sinne tekemään? Kissan poikia pesemään. Mitä sinne tekemään? Kissan poikia pesemään. Vielä käppäillään. Häntää liikutaan samalla. Häntä heilutaan.
Toi umpinais, toi yhtenäinen puu tuossa tohon ja kiristäjä. Siinä on kato erillinen palikka vasta tosta. Ohkaiseksi ennen kuin mä lopetan. Sitten mä katkaisen ja sitten veistään sen, mitä sinne jää vähän sellaista huonoa, ne pois. Ja tää poistetaan kans tästä tää. Sitten se jää tälle. Heittolaita valmiina! Heittokone tulta! Tekeistä tulivapaa! Jälleen jos tykkimestari varoittaa. Saatte kuulla pauketta! Sormet korviin, kiitos. Valmistautukaa rynnäköön! Niihdit pyrkivät linnoitukseen perinteisin keinoin tikapuulla. Mutta koska linnoitusta puolustavat oikeat sotilaat, ei se hyökkäys ollutkaan helppo. Oikein tampukaa vielä heti kun valmistaa! Yksi pyssy ampuu! Sormet korviin! Tuli ja sitten latauskaan niin nopeaa ole. Odotetaan! Mutta linnaketta pitää vielä kehittää. Hyvä! Saadaan tykkimiehistä lisää apua! Valmiina! Mökit tuli vapaa! Nyt kuullaan vielä vähän pauketta! Sormet korviin! Valmiiksi, niin toki kuurimurtaja saattaa sen linnakkeen heikon kohdan avata. Osa ampujista näyttää liittyneen niihtien joukkoon. Niihtiehän he ovat itsekin. Noin, linnakkeen portti murtui, mutta mitä tapahtuu? Soinit ja ritarit hyökkäävät ulos. Kuka kehtaa? Ja näyttää nyt vähän siltä, että
Näitä karkuu sieltä. Kiirittäjien onni on kääntynyt ja... Armoa. Heidän päällikkönsäkin on jäänyt vangiksi ja suurin osa miehistä paennut kentältä, joten... Ei! Ei tästä ollut mihinkään! Nytpä sitten... Rakkaus voittaa aina. Rakkauden linnake on kestänyt hyökkäyksen. Ja me kiitämme yleisöä mielenkiinnosta. Nyt jos herää jotain kysymyksiä vielä tästä, mitä tapahtui, mitä nämä aseet ovat, keitä taistelijat olivat, niin meidät löytää tuolta turnajaisleiristä ja saa tulla kysymään. Olkaa hyvä. Next one. Thank you.
Kuulla kuuntelin päivää, missä linkuset laulaa. Metsä kannatti ne pauhaa, ja mun sydämeni etsi lepoa ja rauhaa. Katsoin minä alas vetten puoleen, näin rannalla tytön ihanan ja nuoren, joka istui ja itki, katsoi aaltoja pitkin, ja hän oli niin surullinen joka hetki. Joukko ritareita esittää meille nyt taidon näytteensä. Ensimmäisenä ratsastaa Sebastian Lugo. Bronx. Sitten on valkeassa varusteessa Christian Kozilowski. Latina. Seuraava ritari on Jan Filik. Ja hänen ratsonsa nimi on Davai Davai. Ja viimeisenä Lukas von Dutkiewicz. Ja ratsu on Bonzo. Aloitamme siitä, että he osoittavat ensiksi taitoaan. Taito ratsastuksessa. Ensin ratsastetaan peitsellä. Quintania vastaan. Tässä lajissa pitää saada osuma kilpeen. Ja se pitää saada niin hyvässä vauhdissa, että rintaani ei lyö takaisin. Oi, oi. Nyt Jaan herra. Ja viimeisenä Lukas herra. Suosittelen teitä valitsemaan oman suosikkinne. Sitten vaihdamme lajia. Edelleen peitsin, mutta nyt pitää osua tuohon rinkulaan. Näettekö? Ei ole kovin suuri maali. Paljon pienempi kuin tuo Quintanin kilpi. Eli rinkula pitää poimia omaa peitsellä. Noin. Sama maali, rinkula, mutta tällä kertaa niin se tehtäisiin rynnäkössä miekan kanssa. Siinä missä peitsi on ritarin ensimmäinen ase, on miekka tietenkin tärkein ase. Pienempi rinkula. Kun äsken näitte, miten miekalla hyökätään pistään ja leikaten, niin nyt seuraa se, että miten miekalla lyödään ratsalta. Maalina on kaalin pää. Oh.
vähän lisätään vaikeusastetta, eikä ihan vähänkään, vaan nyt maalina on niinkin mitättömän kokoinen kuin esine kuin kananmuna. Tämä ei todellakaan ole mikään helppo temppu. Toisiaan vastaan. Kun ajetaan tilttiä, eli se on tuo aita on tiltti. Ratsastajien välissä tuo korkea värikäs aita on nimeltään tiltti. Ja kun ajetaan tilttiä, niin hyvä osuma on kilpeen. Ja hyvin turnaajastapoihin kuuluu, että tarjotaan omaa kilpeä vastustajalle, eikä yritetä kätkeä sitä. Näissä kilpailuissa on vähintään yhtä paljon kysymys siitä, että osoitetaan olla, että ollaan kunniallisia ja hyviä urheilijoita, kuin että voitetaan ne tai että saadaan paras suoritus. Etenkin tänään, kun taistelemme rakkauden linnoituksen edustalla, niin on erityisen tärkeää osoittaa kunniaa kokonaan. Käsivarret on panssaroitu. Symboli, joka tarkoittaa kettua. Siellä tulee Sebastian herra ensimmäisenä. Ja hänen on kolmetorninen linnoitus. Tuleekin kettu. Nämä symbolit ovat tärkeitä, koska kun kypärä sulkee ritarin kasvot piiloon, niin on edelleen tärkeää tietää, että kuka ratsastaa ja kuka onnistuu suorituksissaan sekä täällä turnajaiskentällä että taistelukentällä. Race. Ei halunnut.
Hard work with this car. Se ei ole, tämä ei ole historiallinen, mutta tämä on tehty tällaiseen, että me voidaan tehdä tuolla näytöksessä tiettyjä asioita, mitä ei voi tehdä oikealla. Vittu Liina! Minä en jaksaisi niitä isopäisiä miehiä. Ja muutenkin meille voi käydä vielä huonosti, jos ne tulevat tänne. Pollo! Tämä on juuri suunnitelma, että saamme tämän hölmöilyn loppumaan. No. Vittu Liina, Angelika on kyllä yleensä ollut oikeassa. Meidän on syytä tehdä niin. Matkaan! Lapsukaiseni! Minä kyllä tiedän erään, joilla on ratkaisu teidän pulmaanne. He ovat pyhä parfyymitekijä Maria Matkaleena.